Marco, Marco, mamma, Marco, Marco, mamma, Marco, Marco, mamma. Marco, Marco, mamma, Marco, Marco, mamma, Marco, Marco. Laulu minulle soi, oletko vielä kuulolla? Soitoni soivan yhä näin, vaikka koustannut olet. Olin sinulle 2011-20. Niitä hyvin trendavia kaipareita, kun heitimme tiukkaa läpyskää. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko. Se taisi siihen aikaan olla vielä arvostettavaa. Olla tällainen syntinen, Lari Kettunen. Mutta kun tuli 2080 ja viimeistä korona, niin sulla vaihtui puku. Sä ajattelit niin, että nää kaiparit ei enää kuulu sun trendeihin. Ja sä mietit sen niin, että nyt hankitaan uusi, parempi kehys ympärille. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Sitten sä keksit idean, jotta komissiolta arvostusta hyväksyntää saa. Lari, kaveri ja kaikki kömmänään. Ja kerrotaan uusille kavereille, että Marko on kälkeloinut Larin vihdoin. Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma. Marko, mamma, Marko, Marko, mamma, Marko, Marko, mamma.